No, Rustholli on täyden palvelun kotien remontointiyritys. Toimitaan lähinnä sisätiloissa. Tietysti nyt uutuutena on tullut energiaremontit kohdistettuna omakotitaloihin. Perusremontit koostuu keittiöistä, kylpyhuoneista, huoneiston sisustusremonteista ja nyt laajennettuna palveluna tietysti energiaremontoinnin osa-alueet, joihin sisältyy ovi- ja ikkunoiden vaihtoa, talon tekniikan vaihtoa, lämmöneristystä ja perusremonttilajit. Meidän palvelut on suunnattu asiakkaille, jotka arvostaa helppoutta. Konsepti koostuu eri osa-alueista lähtien siitä, että asiakas tilaa meidän kotisuunnittelupalvelijan kotiinsa, jolloin hän saa 3 tunnin aikana täydellisen remonttisuunnitelman ja avaimet käteen hinnan. No, ihan ekana pitäisi pohtia sitä omaa asuntoa, että mihin haluaa satsata. Siinä voi olla esimerkiksi 2 kulmaa. Toinen on se, että tämmöinen asumisviihtyvyys, yleensä trendit, sisustaminen. Toinen on ihan tämmöinen tekninen perusparannusohjelma. Pohtia vähän sitä, että mikä on itselleen tärkeää ja sille kiinteistölle. Meillä on omat mallistot. Asiakas valitsee laatat, parketit, tapetit, maalit, kalusteet, kylpyhuoneeseen, keittiöön, saunan kalusteet, lauteet, kaikki mitä liittyy remontointiin materiaalin osalta. Sitten työn osalta meidän remonttisuunnittelija antaa tosiaan avaimet käteen hinnan, joka sisältää kaiken, niin asennustoiminnan kuin putki- ja LVIS-töineen. No, jos vastaavan konseptin teettää itse, palkkaa sisustusarkkitehdin, teettää suunnitelmat ja kokoaa sen kokonaisuuden, niin siihen nähden niin meidän palvelukokonaisuus on edullisempi. Meidät tavoittaa www.rustholli.fi nettiosoitteesta tai puhelinnumerosta 044 7600 500.